rupesin vääntään pihteellä sitä, niin ei muuta kuin halaakin. Eli tämä lähtee vaihtoon tämä puoli. Jospa mulla olisi tuolla hyllyssä jonkunnäköistä. Ettei menisi aivan liian helpoksi, niin mulla ei tähän ole vastakappaletta. Mutta mulla on tämmönen kynko. Aika uusi. Mutta tässä on vaan semmonen homma. Nämä pinnit on väärässä paikassa. Mutta muuten tämä menisi suoraan. Joka näytön mä laitan tämän paikalle. Pilikusta menee töötti. Koitaan siirtää nuo pinnit ja ei tästä nyt tule. Mä kyllä rupes niin vastustaa, mutta jopa näytän teille miten nämä saa pois täältä nämä tinksit. Tämmönen terävä. Mä tein tämmösen terävän piikin vaan. Painetaan tuolta, täällä on tämmönen pikku tinksi. Se painetaan läjään takaisin. Se menee tuolta reiästä ja väjetään johtua samaan aikaan pois. Ui. Nyt ruveta testaa, että mikä johto menee mihinkin. Mistä tapahtuu mitäkin. No niin, pikku etsinnän jälkeen löysin tän mun mittarin. Eli siitä tuo piippi päälle. Ja tällähän se on helpompi. Eli oranssi on virta. Laitetaan siihen. Vaaleanpunainen on vilkku vasella ja violetti vilkku oikealle. No niin. Tuota tarvits 4 kättä. Pitkä valo on sininen ja lyhyt valo on kelta valako. Musta olisi töötti ja kelta viirojen kanssa. Eli vihreä, tumman vihreä. Virta näille. Siinä pitkä TS on pitkä. Tuotan sitä. Olet mä lyhyt. Joitti. Oikealle. Osin. Eli harmaa virta. Oikealle päin on sininen. Ja vilkku vasen on vissiin. Joo, virta. Joo. Mustaruskean töötille. No niin. Siitä. No niin, katsotaanpa saadaanko me tähän näitä oikein. Eli tämä näin päin oranssi keskellä ylös. Noin napsahti. Tuo vilkku vasen. Vilkku oikea. Vihreä. Virta pitkiä ja lyhyen kanssa. Pitkä oli sininen, eli tuo nurkka.
Laittaa mustasmaallain tänne nurkkaan. Noin. Nyt sen pitäisi toimia. En tiedä onko vaan liian lyhyt tuo johto, mutta katsotaan. Niin. Töötti. Toimii. Vilikku vasen. Toimii. Vilikku oikea. Toimii. Lyhyet ja pitkät. No niitä nyt ei näköjään. Mutta joo. Se toimii. Liian lyhyt johto. Pitää jatkaa. Ok. Tää lähti ihan lapasesta tämä homma. Oli halavalla tuossa torissa niin terpikatteita. Siihen tuli uusi maski. Ja siinä on tuo niin sanottu uusi maski. Niin nyt olisi semmonen homma. Pitäisi saada tuo Terpin kierroslukumittari toimii. Mä nyt sen laittoin tähän. Tämä oli tuo DRDstä. Tässä omassa ei ole nämä valot vaan, niin tämä laitetaan. Tämä meni suoraan tähän näiltä tuleville johtoille. Ja sitten punainen tulee. Täällä oli tämmönen ylimääräinen, josta tulee sitten virta tuo. Eli virta. Ja sitten täältä tulee tämmönen sinikeltainen. Ja se menee. Tässä staattorissa oli ylimääräinen keltainen johto. Niin se pistetään tuohon keltaiseen johtoon. Ja nythän se on sitten. Otetaan virrat päälle. Toimii. Siinä olisi kierroslukumittari. Virta päälle. Toimii.